Kuinka paljon jyväskyläläinen, helsinkiläinen tai tamperelainen tietää Turusta? Käydään selvittää. No, mulla tuli heti mieleen Matti ja Teppo. Onks tää Matti ja Teppo? Ekan tuli mieleen Matti ja Teppo. Matti ja Teppo. Ei mitään haju. Ne näyttää yrittäjiltä. Matti ja Teppo. Kyllä. Täällä on linja-autot, niin millä nimellä ne tunnetaan? Föli. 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 Entäs tää herra? Pitäis tietää vissiin. Matti Ahtisaari. Ai että, miksi mä en tee tätä? Mauno Koivisto. Kyllä. Mauno Koivisto. Kysytiin, että Suomen presidentti, mutta Musta tuntuu, että mä skippasin historiaa. Tuttu kasvo. Hän on Mauno Koivisto. Niin on. Manu. Meidän Manu. Mikäs tää on? Onko toi nyt se piispis? Berliinin munkki. Berliinin munkki. No onko se nyt se piispan munkki? Nimenomaan. Berliinin munkki, joo. Piispan munkki. Okei. Piispis. Ja tästä ollaan sit tosi tarkkoja. Mikäs tässä on meneillään? Ruissi. Kesara, ei. Ruisrock. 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 Olisiko Ruissit. Ruisrock?